Nyt. Kräkkiä napsahti. Oi. Ja hei. No. Iska, koska sä tulet tekemään mulle luokaa? Mulla on vähän nälkä. No mä pelaan tässä friendien kanssa vähän CS ja Fortnitea ja Minecraftia. Saat mäkin kokeilla. Et! Nyt pois. Nyt. No niin, poika. Onko sulla nälkä? Joo. Laita mäkkäri, ota siitä kiinni. Joo. Mäkkäliin. Lähdetään mäkkäliin. Mäkkäliin. Ja mäkkäliin. Ja mäkkäliin. Ja mäkkäliin. Ja mäkkäliin. Saanko mä lyödä iskää?